Joo. Iltaa tässä. Mä ajattelin, että kun kellokin on sen verran, että mitä tässä söis. Aamulla mä söin sitä mysliä ja jogurttia, mutta nyt mä ajattelin, että mitä sitä söis oikein kunnon ruokaakin. Mut kun ei mulla oikein oo täällä mitään ja pizzaa mä en lähde hakeen, enkä puuroa mä en laita. Niin mitähän mä sitten söisin, niin sitten mä keksin tällaisen. Tässä on kaksi Fazerin tällaista tämmöstä puikula täysivä kauraleipää vai mitä hittoja tummaa leipää nää on. Täysivä ruisleipää, niitä kaksi kappaletta, sitten vähän juustoa siinä päällä ja sitten täällä juustojen alla on yksi sipuli ja juustoa siinä, sen ja sipulin päällä juustoa. Eli kyllä tällä nyt tän tiistain menee varmasti mainiosti, kun pakkasessakin on vaan leipää. Tossa mullakaan täälläkin on, ois puuroaineita. Täällä olisi vaan riisiä ja makaronia, makarylliä ei ole. Ja mysliä on pari pakettia, tätä herkkumysliä, suomalaista hedelmämysliä. Tätä. Oikeastaan mitään muuta täällä ei paljon sitten oo. Eli aika vähissä ollaan ruoan suhteen tossa. No, katsotaan nyt se jääkaappikatsaus. Täälläkään ei kestää mitään ihmeempää kuin jogurttia, jogurtit, hedelmät. Tossa on toi mun tulisen satsit tossa ja tällaista niin ei oikeastaan mitään ihmeempää täällä oo. Niin ja pakkasessa on se mitä mä sanoin, niin 3 pussia leipää. Ja tummaa leipää. Jep, ja sitten mulle tuli tämmönen kirjekuori. Mä vähän ihmettelin sitä kirjekuorta, mitä hemmettiä. Niin sitten siihen oli kirjoitettu. Ja sitten osoitetiedot ja toi oli tohon kirjoitettu. Mitä hemmettiä, mä ihmettelin, että miksi tollain on joku kirjoittanut. Ei ainakaan posti kirjoita tota nimeä tohon. Joo, ja sitten siinä on toi myllyn paras leima. Niin tällässä sieltä sitten tuli. Ja ihmettelin, että miksi siihen on toi nimi oli kirjoitettu. Ja tällässä tuli myllyn paras lehtiä tuli. Ja sitten tuli sitten tässä lukee, että kiitos yhteydenotosta ja mielenkiinnosta kotimaisiin. Ja kiitoksia yhteydenottoon, jaahas. Terveisiin, joo, joku on ottanut ilmaiset näytteet, lähettänyt mulle. Mä en oo tilannut mitään myllyn paras tuotteita, enkä mitään tällaisia. Mä en varmaan en rupee leipomaan, enkä rupee mitään ruokajuttuja kattelee ja mitään tekemään mitään ruokajuttuja. Onhan niitä hieno, mutta ei oo mun juttu toi ruuanlaitto. Jep. Mä teen semmoista nopeeta ja hyvää ruokaa, vaikka tollaista justi juustoa ja leipää ja sipulia, niin sillä pärjäilee niin perkeleesti, ettei se mitään parempaa tarvitse. Siinä on oikein herkku ja herkku toi juusto ja tumma leipä, niin sillä mennään eteenpäin. Ei sen tarvi olla mitään ravintolaruokaa, niin kuin vaikka jauhelihaa ja kastiketta ja perunoita, niin ei sen tarvitse olla semmoista niin kuin porvariruokaa. Tollasella köyhäkin pärjää, tuolla pärjää kuka tahansa tällaisella 2 tummaa leipää, juustoa ja vaikka sipulia, jos sattuu olemaan, niin kyllä pärjää. Joo. Ei tässä sen ihmeempää, että mä jatkan tästä. Ja katsotaan nyt, kun saan ton yhden videon tosta pistettyä eteenpäin ja tällaista. Ja ei, mun on sen kummempaa, että kyllä se tää tiistai tässä menee ihan mukavasti. Ulkonakaan ei oo kovin paljon pakkasta, mutta on siellä jonkun verran. Joku 17 rapiat on pakkasta, ei nyt hirveesti, mutta ei siitä pakkasista sen enempää. Jep. Ei tässä sen kummempaa, eli näihin herkullisiin sipuli juustomaiseen tunnelmaan. Ja tohon vähän ketsuppia ja sinappia päälle, niin kyllä lähtee. Ei tässä sen kummempaa, eli täältä sitten otetaan barbecue-sinappia ja
ja virkka tomaattiketsuppia. Näitä kun laittaa tuohon päälle, niin kyllä lähtee tästä sitten. Kyllä toimii. Ei kun ääntä kohti sitten vaan. Ja tästä vaan sitten naamariin tämä safka. Ja kyllä tällä pärjätään pitkälle tähän tiistai-iltaan ja yöhön asti. Näihin kuviin ja näihin herkullisiin tunnelmiin täältä.